Ilmiantopalvelu organisaation whistleblowing ratkaisu. Ilmiantopalvelun käyttöönotto on helppoa ja nopeaa. 1. Asiakas tilaa palvelun. 2. Asiakastili luodaan. 3. Asiakkaalle toimitetaan linkki ja pääkäyttäjätunnus. Asiakas sijoittaa linkin kotisivuilleen. 4. Nyt kaikki on valmista ja asiakkaan käsittelijä voi selvittää ilmoituksia, pyytää lisätietoja ja vastailla ilmiantajan kysymyksiin. Ilmiantaja klikkaa organisaation verkkosivuilla olevaa linkkiä. Linkki avaa ilmiantopalvelu.fi-sivuston etusivun. Linkki sisältää organisaation yksilöivän koodin. Koodilla ilmiantopalvelu tietää, mille organisaatiolle ilmiantoa ollaan tekemässä. Uusi ilmianto tehdään T-ilmiantovalinnalla. Ilmiantaja valitsee suhteensa ilmiannon kohteena olevaan organisaatioon. Hän kertoo, mitä väärinkäytöstä asia koskee ja kuvailee tapahtuman mahdollisimman seikkaperäisesti. Jos ilmiantaja tietää tapahtumapäivän, niin hänen toivotaan valitsevan sen. Jos ilmiantaja ei tiedä tarkkaa päivämäärää, hän voi arvioida päivämäärävälin tai kuukausivälin ja vuosivälin. Mikäli ilmianto on jo tehty aiemmin, valitaan kyllä. Lisäksi ilmiantajalta toivotaan tietoa, minne on ilmoitettu ja miksi ilmianto tehdään uudestaan. Ilmiantaja voi halutessaan tallentaa nimen ja puhelinnumeron. Jos hän tallentaa sähköpostiosoitteen ja valitsee sen yhteydenottotavaksi, tällöin ilmiantajalle ilmoitetaan aina, kun käsittelijä tallentaa ilmiantoon muutoksia. Tallenna-painike lähettää sähköpostilla ylläpitäjälle tiedon uudesta ilmiannosta. Ylläpitäjä kirjautuu palveluun lukeakseen ilmiannon sisällön. Ilmiannon tallennuksen yhteydessä ilmiantajalle luodaan käyttäjätunnus ja salasana. Nämä tiedot tulee tallentaa huolellisesti. Vain näillä tunnuksilla ilmiantaja pääsee kirjautumaan tehtyyn ilmiantoon. Ylläpitäjä saa sähköpostilla ilmoituksen yritykselle tehdystä ilmiannosta. Ylläpitäjä kirjautuu ilmiantopalveluun kirjaudu-painikkeella. Ylläpitäjä täyttää saadun käyttäjätunnuksen ja salasanan. Tunnuksia ei tarvitse täyttää jatkossa, jos tässä valitaan tallenna tunnukseni tähän selaimeen. Ylläpitäjä voi vaihtaa salasanansa salasanan vaihto-painikkeella. Kirjaudu-painikkeen klikkaus avaa organisaatiolle tehdyt ilmiannot valintalistaan. Ylläpitäjä näkee organisaatiolle tehdyt ilmiannot listamuodossa. Listassa on ilmiannon aihe, tallennusajankohta, tila, deadline, käsittelyajan jäljellä olevat päivät, lukemattomien viestien määrä. Sarakkeet voi järjestää klikkaamalla sarakkeiden otsikoita. Ilmiantajan täyttäjän tiedot ovat harmaalla ja niiden kentät ovat nyt lukittuja. Käsittelijä voi lukea ilmiantajan tallentamat tiedostot. Käsittelijä valitsee ilmiannon tilan ja kirjaa mahdollisen tilan lisätiedon. Käsittelijä voi tallentaa tekstiä käsittelijän muistiinpanot kenttään. Ilmiannon selvitysprosessin jälkeen käsittelijä valitsee ilmiannon ratkaisun. Näkymän alareunassa lähetetään ja luetaan toisen osapuolen viestejä. Ilmiantopalvelu organisaation whistleblowing ratkaisu.